Tää on tämmönen tosi niin kuin hieno nimi. Voidaan, niin kuin mulla on katsotaan, siksi tää irto, kun tää on, tässä on magneetti tässä pohjassa ja toi on... Ai jaa. Toi on tota niin... Metallia. Metallinen. Mut ei musta tarvii irrotella, mä vaan... Tota niin, on kiva räplätä aina jotain sitten. Tässä jännittelee seisoo. Kutsuttu pyhään elämään ja... Mä otan ehkä tästä semmoisen vähän erilaisen kulman nyt, että voidaan ajatella, että mikä on pyhä, niin kuin tälleen vaikka pyhä vaatteet ja sitten joku ajattelee, että piispat on pyhiä ja ne varmaan onkin, ainakin suurin osa, tai paavia joku pitää, eli on tämmöisiä pyhiä asioita. Ja sitten meillä on myös pyhä elämä Kristuksessa, mutta mä en ota nyt sitä, että kuin pyhältä mä näytän, vaan mä yritän niin kuin puhua sitä, että mikä on se suurempi juttu mun mielestä siinä pyhässä elämässä. Ja ensimmäisenä se on se suhde Jumalan kanssa. Eli mä en välttämättä näytä pyhältä, eikä moni muukaan välttämättä näytä pyhältä, mutta jos sulla on suhde Jumalan kanssa, niin sä oot pyhä ja sun teot ja sun elämä ulospäin on jotenkin koskettavaa sun lähimmäisiä kohtaan. Ja aina kyllä me osataan olla huonojakin ihmisiä edelleen, tai meidän teot tai asenteet voi olla huonoja, me voidaan suuttua tai vihastua tai katkeroitua, voi kaikkea sitä käydä meille. Mutta Kristus meissä on kirkkauden toivo ja siksi me ollaan pyhiä, ja mä haluaisin puhua siitä niin kuin arkisesti, miten se pyhyys meissä niin kuin voisi näkyä ja mikä miten mä uskon, että se näkyykin. Mutta ennen kuin mä menen tähän mun tekstiin tai näihin, niin mulle äsken, kun sä sanoit tästä ilmestyksestä, minkä sä näet siinä sitten, niin mulle tuli mieleen yksi Raamatun kohta. Voi olla, että mä oon täällä puhunut tästä, tai mä oon monessa paikassa puhunut, mutta kuin moni teistä niin kuin on lukenut Sakkeuksesta ja Jeesuksesta, tai tuosta niin Jeesus ja Sakkeuksesta kohtaamisesta. Se on kaikille tuttu kohta, Matille, mutta se on, oliko se Matti vai? Markus. Markuksille. Mutta tota, niin se on Luukkaassa luku 19. Markuksessa on Luukka. Ja tota, niin, mä sanon, kerron vaan vähän tästä tätä juttua. Mä kävin sen säkkiin. Koska tämä on tämmöinen simujuoni, niin mä en mene siihen enempää. Mutta siinä on semmoinen hieno kohta, kun jostain nämä oli kuullut, että Jeesus on tullut tänne Jerikon kaupunkiin. Ja se niin kuin kävelee sen kaupungin läpi ja ihmiset sitten odottaa kovasti. Tai ne on nähnyt, kun ne tulee sinne Jerikon portille. Ja sitten tämä Sakkeus on tämmöinen publikaani, niin kuin veronkerääjä, mikä oli keräs sitten omalta kansalta veroja roomalaisille. Eli se ei ollut ollenkaan tykätty mies, eli se rikastui niin kuin oman kansansa niin kuin rahoilla. Ja sitten ne oli aika vilpillisiäkin usein, ne vähän veti välistä sitten siinä. Ja se ei ollut kauhean tykätty, niin se ei niin kuin, mutta se koki, että hän haluaa nähdä tämän Jeesuksen nyt. Varmaan oli kuullut huhuja Jeesuksesta. Mutta ne ei ollut kohdannut koskaan aikaisemmin, ainakaan Raamattu ei sitä sano. Ja sitten sanotaan vielä, että Sakkeus oli niin kuin pieni mies, että se oli niin kuin lyhyt. Niin sitten se keksi, että hän menee edellä ja kiipesi metsäviikuna puuhun sinne korkealle. Ja kansa ei nähnyt sitä, mutta se näki hyvin sieltä tämän Jeesuksen. Mutta sitten tapahtuu semmoinen juttu, kun Jeesus kulkee sen puun ohi. Tai tässä sanotaan, että ja tultuaan sille paikalle, Jeesus katsahti ylös ja sanoi hänelle, Sakkeus, tule nopeasti alas, sillä tänään minun pitää olemaan sinun huoneessasi. Ja sitten Sakkeus tuli nopeasti alas ja otti Jeesuksen iloiten vastaan. Ja sitten siinä on monia juttuja tässä, mutta siitä sun äskeistä ilmestyksestä, niin ajatelkaa, että kun Jeesus kulkee siinä ja no okei, se voi niinku nähäkin sen, metsäviikunnanpussin aika isot ne lehdet, se ei välttämättä edes nähnyt sitä Sakkeusta. Mutta sitten se katsoo ylös ja sanoo, että Sakkeus, niin kuin tuu alas, tänään on sun pelastuksen päivä. Niin
mua on koskettanut se, että mistä Jeesus niin kuin tiesi, että se on Sakkeus. Mistä Jeesus tiesi, että on just Sakkeus-niminen mies, mikä siellä puussa on. Se on se, kun Jumala tuntee meidät nimeltä. Hän on niin kuin kutsunut meidät nimeltä jo sieltä äidin idusta saakka äidin kohdusta. Eli tänäänkin, kun me ollaan tässä, jokainen meistä, niin Jumala tietää, että Lauri istuu siinä, Markus istuu siinä ja me jokainen, mä en tiedä nimiä tiedä, mutta jokainen, mä oon tässä. Niin Jeesus tietää, että me ollaan tässä. Just nyt. Kun sä puhut siitä, miten Jumala rakastaa meitä, niin niin paljon Jumala rakastaa meitä, että hän niin kuin tunnistaa meitä joka paikasta, tietää meitä joka paikasta. Että me ei päästä niin kuin Jumalaa piiloon, vaikka me haluttaisiin. Että Jumala siitä niin kuin herättää nenää yle, vaikka me yrittäisikin mennä piiloon. Joskushan me aina yritetään. Ja joskus me yritetään löytää Jumala ja näin. Mutta se on tärkeä pointti, että me ymmärretään, että Jumala tuntee sut nimeltä. Ja mä uskon jopa niin, että sun nimi ei voi olla sattuma, koska hän äidin kohdasta Jumala on nimeltä meidät kutsunut, niin mä uskon jopa siihen, että vaikka mun vanhemmat on antanut mulle nimen, keksinyt, kun ovat minkään nimen me annettaisiin, mutta mä uskon, että Jumala on kuitenkin antanut niille sen aivoituksen, vaikka ne uskossa olekaan. Isä kuoli kyllä uskossa. Mutta jopa niin, niin, että annetaan toi Ari Juha, niin se on hyvä nimi. Ja sitten Raamatussahan sanotaan, että me saadaan uusi nimi kerran. Mutta sitä me ei tiedä, ei kukaan sitä tiedä, Jumala yksin tietää. Mutta Jumala rakastaa sua valtavasti. Ihan nimeltä. Ihan nimeltä tuntee sut ja tietää sut. Kaikki sun elämän asiat. Ja kaikessa hän niin kuin on sun kanssa. Ei ikinä hylkää eikä ikinä jätä sua. Missään tilanteessa eikä olosuhteessa. Me ei päästä niin kuin eroon Jumalasta. Me voidaan hylätä Jumala ja tietoisesti lähteä pois, niin silloin se ei ole niin, että kerran pelastettu, aina pelastettu. Eli kyllä ihminen voi lähteä pois Jumalan tyköön. Mutta täytyy olla niin kuin todella päämäärätietoinen niin kuin teko, että kukaan ei vahingossa niin katoa. Ja Jumala vetää ihmistä aina puoleensa. Eli ollaan turvallisella mielellä, Jumala on meidän kanssa ja rakastaa meitä ihan kaikessa rakkaudella. Tämä oli vaan tämmöinen, mikä tuli nyt mieleen tästä sun, kun sä kerroit siitä ilmestyksestä, mikä oli sua rohkaissut näkemään, että Jumala oikeasti rakastaa sun. Mä luen tähän alkuun toinen Pietarin kirje ensimmäistä luvusta pari. No oikeastaan mä tahan niin kuin tervehtiä meitä tällä samalla, niin kuin Pietari, miten Pietari tervehtii seurakuntaa. Armo ja rauha lisääntyköön teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämään jumalisuuteen tarvitaan hänen tuntemisensa kautta, joka on kutsunut meidät kirkkaudellaan ja täydellisyydellään, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliita mitä suurimmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalisesta luonnosta osalliseksi ja pelastuisitte siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Rukoillaan vielä. Herra Jeesus, mä kiitän siitä, että me saadaan tänään kokoontua tässä tilassa ja kiitän siitä, että sä oot Pyhän Henkes kautta läsnä täällä ja rukoillaan, että sä johdatat ja ohjaat ja voitelet meitä ja annat meille semmoista ymmärrystä ja uskoa ja toivoa ja rohkeutta ja rukoilen sitä, Herra, että se mitä mä tässä puhun, niin se mikä on sinusta, niin saisi niin kasvattaa ja rakentaa, mikä on musta itsestä, niin saisi mennä ihan jonnekin unohduksiin ja kiittää vaan, Herra, että tahdot meitä siunata ja sun sanan kautta puhua ja vahvistaa ja rohkaista meitä tänä päivänä. Herra, niin ettei se ole vaan tässä hetkessä, vaikka me täältä lähdetäänkin, niin
saadaan kokea tänään ja huomenna ja ylihuomenna sitä, että sä oot meitä kohdannut ja meitä puhutellut. Kiitos Jesti ja näin meitä siunaamaan. Aamen. Aamen. No. Tämä oli vaan tähän alkuun, kun tässä puhutaan, että uskon elämä ja pelastus. Eli se alussa sanottiin, että armo ja rauha lisääntyköön meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Eli se, että kun me aletaan tuntemaan Jumalaa ja sitä, minkälainen Jumala on. Ja joku on niin sanonut, ja Raamatussa lukeekin kyllä itse asiassa, että se, mistä me nähdään, minkälainen Jumala on, niin me nähdään Jeesuksesta. Voidaan lukea evankeliumia ja nähdään, miten Jeesus on niin kuin ihmisenä maan päällä toiminut. Siitä me nähdään, minkälainen Jumala on, minkälainen niin kuin Jumalan sydän on. Ja se on niin kuin se lähtökohta, ja se Jeesuksen tuntemisen kautta me vahvistutaan, niin me enemmän aletaan tuntemaan sitä Jumalan rakkautta meitä kohtaan, sitä Jumalan armoa meitä kohtaan. Ja ehkä se on semmoista niin kuin syvempää. Armoin, mä en puhu nyt niinku semmoista tunteesta, että mä koen jotain, vaan semmoista, mikä niinku, mistä tulee semmoinen, silloin alussa, kun mäkin olin uskossa, niin mulla oli vähän, että koenko mä Pyhän Hengen tai en, niin sit mä, niinku, että hyväksyyköhän Jumala nyt tämän näin. Mutta sitten, kun on jonkun aikaa ollut uskossa ja vaeltanut niinku, ja lukenut Jumalan sanaa ja elänyt niinku uskovien yhteydessä, niin on alkanut niinku, tulee semmoinen sisäinen rauha ja varmuus ja lepo siitä, että ei se olekaan niin kuin mun tunteesta kiinni. Että se on se, mitä tänne on kirjoitettu ja se, mitä Jumala on luvannut. Ja niin kuin tässä puhuttiin myös näistä lupauksista näistä jakeissa, että niiden kautta tulisitte jumalista luonnosta osallisiksi ja pelastuisitte siitä turmauksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Eli se, että miten Jumalan lupaukset niin kuin tulee todeksi meidän elämässä. Ja ne, niin kuin, että sitä enemmän me niin kuin vahvistutaan Jumalan tuntemisen kautta. Ja sitten kun me astutaan ja tehdään niitä lupauksia mukaan, niin se, me koko ajan saadaan tietää, että Jumala on meidän kanssa. Että se ei ole vaan niin kuin sanoja ja opetuksia, vaan sitä, että kun me kuljetaan Kristuksessa, ihan arjen elämässä, niin me tullaan enemmän ja enemmän huomaamaan, että Jumala oikeasti vaikuttaa tästä. Me tajutaan, että ei tämä ole niin kuin mun juttu, että mä en nyt saanut tätä aikaan, tai mun vaikutuksesta toi ihminen, ei, vaikka mekin rakastetaan inhimillisesti, autetaan ja tuetaan ihmisiä, mutta kuitenkin se, että miten Jumala niin kuin toimii siinä niissä tilanteissa, niin se on jotain, mitä me ei nähdä, ja monesti me yllätytään siitä, että miten tämä niin kuin näin meni. Ja se vahvistaa meidän uskoa. Ja sitten kun se sanotaan pelastui sitten siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Ja se vahvistaa meitä myös hengellisenä ihmisenä niin, että kun tämä maailman niin kuin himot ja tämä turmeltuneet, se ei niin kuin katoa mihinkään. Se vaan pahenee koko ajan enemmän. Mutta se, että kun me eletään lähellä niin kuin Jeesusta, niin me ei niin kuin katsota siitä turmellusta, vaan niin kuin Jumalan henki hengessä me niin kuin ollaan tavallaan sen yläpuolella. Se himo ja se pelko ja tämä ahdistus, mikä maailma, se ei niin kuin voita meitä, koska Jumalan henki meissä vaikuttaa sitä rauhaa ja sitä lepoa, kun me tiedetään, että Jumala on meidän kanssa. Eli monta kertaa me voidaan eksyä semmoisia, että me nyt esimerkiksi tuli TV:stä hyvä semmoinen perjantai-dokkari, missä Tuomas Empuske kertoo, että se on tullut uskoon, ja tämmöinen mediapersona, en tiedä kuinka se on tuttu, mutta kova ateisti. Se kertoo, ja sitten tuli kauhean somemylly heti, että joo, se sanoi niin, ja olikohan se nyt ihan sekaisin, ja mitähän se nyt sanoo. Ja se oli Turun Mikaelin kirkossa saarnaamassa pääsiäisenä, ja oli puhunut ihan selkeästi synnistä ja armosta, ja ihan perustamisia tärkeitä asioita. Mutta sitten siitä alkoi kuitenkin heti, että onkohan se nyt oikeasti uudesta syntynyt, onkohan sitä, ja sitten se sanoi näin, ja sitten se sanoi tälleen. Sitten mä itse aloin miettimään sitä, että niin, että minkälainen mä nyt sitten olin, kun mä tulin uskoon, ja kuinka paljon mä ymmärsin niin kuin siitä, miten uskovaisen pitää nyt puhua tai sanoa.
mä en vieläkään kelpaa suuremmalle osalle uskovista, koska mä nyt on semmoinen kuin on. Ja musta se on niin kuin vapautta, että mä ja sä voit olla semmoinen kuin me ollaan, eikä semmoisia kuin joku tahtoisi meidän olevan. Koska niin mehän pyritään elämään Kristuksessa ja pyritään niin kuin palvelemaan Herraa. Mutta Jeesus on sanonut, että hän niin kuin pitää meidät veressä kautta puhtaana, hän niin kuin vapauttaa meidät, hän niin kuin kulkee meidän kanssa. Että me, jos me aletaan tarkkailla itseämme tai sitä, että muut, mitä muut sanoo meistä, niin sitten tulee helposti voi masentua esimerkiksi tai mennä niin kuin, ainakin mulla. Koska mut Raamattu kehottaa meitä ja rohkaisee meitä seuraamaan Jeesusta ja kuuntelemaan, mitä Jeesus tahtoo sanoa meistä. Mulla on tämmönen tähän ensimmäinen kohtaan antautuminen muutoksen. Siitäkin Lauri itse asiassa rukoili sitä, että Jumala saisi muuttaa meitä. Ja tähän löytyy Raamatun kohta täältä Roomalaiskirja 12:1 ja 2 jakeet. Niin minä Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehoitan teitä veljet antamaan ruumiin eläväksi pyhäksi Jumalalle otolliseksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Älkää mukautuko tämän maailman mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. Tutkijaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää, otollista ja täydellistä. Nyt muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. Niin mikä se, niin kuin se meidän mielen uudistus on? Et kun ensin sanotaan, että me annetaan itsemme Jumalalle eläväksi uhriksi ja sitten tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Eli se, että miten me palvellaan Jumalaa. Eli tämmöiset ihan selkeät niin kuin perus niin kuin rutiinit, missä me eletään. Niin se on niin kuin tämmöinen tietoinen Jumalan palvelu. Se ei ole niin kuin tunnekysymys, vaan mä tahon niin kuin palvella Herraa ja tehdä, jos mulla on joku palvelustehtävä tai sitten yleensäkin rakastaa lähimmäistä ja elää sen niin kuin mukaan, miten Raamattu meitä niin kuin rohkaisee elämään. Tämä maailmahan niin kuin nauraa usein meidän niin kuin ajatuksille, ensinnäkin pelkästään siitä, että Jumala on elävä Jumala. Ja nyt kun me ollaan niin kuin tultu uskoon, on siitä sitten kauan aikaa tai vähän aikaa, niin kaikesta huolimatta koko ajan tämä maailma pyrkii uutisten ja kaiken meidän ympärillä olevan, heti kun mennään seurakunnasta pois tai uskovien yhteydestä pois, niin kaiken sen kautta tämä maailma työntää niin kuin meidän eteen sitä maailman totuutta. Ja sitä, mikä maailman mielestä on oikea, mikä on väärin. Ja vaikka ei siinä oikeasti enää taida olla mitä oikein ja väärin, kaikki on niin kuin sama. Mutta kuitenkin sitä semmoista järkiperäistä tai tieteeseen perustuvaan tai tunteisiin perustuvaan. Kaikkea tätä. Tässä roomalaiskirjassa niin muistaisi, että muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. Eli ei mukauduta siihen, mitä maailma niin kuin pyrkii. Ja se tarkoittaa sitä, että me pyritään niin kuin elämään siinä, mitä Jeesus opettaa. Ja pyritään niin kuin etsimään sitä kautta viisautta kaikissa meidän elämäongelmatilanteissa. Voi olla monia taloudellisia tai monia semmoisia asioita, mikä niin kuin järki sanoo, että ei näin. Täytyy toimia nyt tällä tavalla. Ja se järki ja monet asiat sanoo niin. Ja silti mulla voi olla semmoinen sisäinen niin kuin epävarmuus siitä toimia sen järjen mukaan. Mutta sitten myös mulla ei ole rohkeutta niin kuin ehkä luottaa siihen ja etsiä niin kuin Jumalan tahtoa. Että mä alan itse niin kuin omassa päässäni tekemään sitä keskustelua, että mikä tässä on oikein ja väärin. Mutta Raamattu opettaa meitä, että niin kuin tässäkin sanoi, että tutkijaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. Mä luen tähän näin, tämän mielenuudistukseen, tuon Kolossalais 3:12 pätkän täältä. Eli siis se, mitä me ennen oltiin, niin silloinhan me oltiin jotenkin tämmöisiä. Mistähän kohtaa mä aloitan täällä. Huolettakaa siis maalliset jäsenemme.
haureus, saastaisuus, kiihko, pahahimo, ahneus, joka on epäjumalan palvelusta, sillä niiden kautta tulee Jumalan viha. Ja niissä tekin ennen vaelsitte, kun niissä elitte. Mutta nyt pankaa tekin pois ne kaikki, viha, kiivastus, pahuus, herjaus, häpeellinen puhe suustanne. Älkää puhuko valhetta toisistanne, te jotka olette riisuneet pois vanhan ihmisenne tekoinensa. Ja pukeutukaa uuteen, joka uudistuu tietoon luojan kuvan mukaan. Eli on tullut joku uusi tieto. Se, mitä me ennen oltiin, vaikka me oltaisiin kuin siivosynti siellä oltu niin kuin entiselämässä, niin nämä monet asiat, mitkä Raamattu mainitsee, niin ne tavalla ja toisella on niin kuin hallinnut meidän elämää. Koska Jumala vasta niin kuin uudesta syntymys on vapauttanut meidät. Meillä on tullut niin kuin uusi mieli, me ollaan uudistuttu hengen uudistuksen kautta, eli Jumalan henki saa niin kuin tilaa meissä, eikä tämä ihmisen ja tämän maailman henki, mikä on hallinnut meitä siihen asti. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valittua, pyhää, pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen, pitkämielisyyteen. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan, niin kuin Herrakin on anteeksi teille antanut. Niin myös te antakaa. Mutta kaiken tämän lisäksi pukeutukaa rakkauteen, mikä on täydellisyyden side. Ja valitkoon teidän sydämissänne Kristuksen rauha, johon te olette kutsututkin yhdessä ruumiissa. Ja olkaa kiitolliset. Ja runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana, opettakaa, neuvokaa ja niin edespäin. Mutta se juttu, että on niin kuin muuttuneet, ei tarkoita pelkästään sitä, että me eletään niin kuin seurakunnan keskellä niin kuin uskovien yhteydessä näin. Vaan kaikessa siinä niin kuin elämässä, missä me kohdataan, ei aina niin, vaikka se lehtimyyjä, mikä soittaa. Mullekin soittaa jatkuvasti lehtimyyjä. Mä usein sanon, että sori, mä oon töissä, että mä en kerkeä mitään. Joskus mä kerron evankeliumia. Saanko sanoa, miten siihen voi vastata? No, kerron. Mä olen vastannut tässä kerran, kun se soitti aina, sattui silloin, kun mä olin tuon kokouksessa, mulla oli aina hiljaisella. Ja sit se soitti kerran illalla puun 8 aikaa. Mä vastasin, että Nummelan kitara ja karvalakki korjaa mun päivää. Hän on anteeksi, väärä numero. No, kyllä voi sanoa näin, mutta parempi on sanoa, että kuule, mullakin olisi sulle yksi asia. Ja voi kertoa Jeesuksesta. Se on yksi vaihtoehto. Usein mä sanon usein, että mä oon töissä, että mä en kerkeä. Mutta joskus mä oon kertonut evankeliumiakin kyseiselle henkilölle koko aikaa. Et sehän on hyvä mahdollisuus kanssa. Mutta mä tarkoitan sillä, että kaikki mitä me kohdataan tuolla se parkkipirkku, mikä on just laittamassa sakkoa mulle tai jotain. Että mun sydämen asenne olisi Kristuksessa. Et mun ei tarvi niinku tavallaan puolustaa itteni, etenkin jos mä oon väärässä. Vaan mä voin niinku myöntää sen ja lähteä niinku semmoista asenteesta, että Jumala, sä näet tämän. Koska kaikki pyhänkin vaikuttaa meistä tekemiseen ja tahtumiseen. Ja kaikessa meidän elämässä, kun me kuljetaan tuolla ihmisten, meidän lähimmäinen on aina se, mikä on lähimpänä. Ei välttämättä se mun vaimo tai mun lapsi, vaan se, joka on tänään tässä mun lähellä. Se on mun lähimmäinen. Että mä voin niin kun asennoitua siihen, että vaikka se olisi kuin vihainen tai katkera, tai että mä en antaisi niin kun sen tilan, mikä häntä hallitsee, niin johtaa mua siihen eskaloitumaan niin kun siihen tilanteeseen. Että mä alkaisin käyttäytyä samalla tavalla. Ja se on, sit kun me ollaan väsyneitä ja kiireisiä, niin se on monta kertaa, se voi olla vaikea tilanne. Mutta se on se, että mukautukaan mielenne uudistuksen kautta. Että niin kuin kaikessa me niin kuin elettäisiin niin kuin Herrassa ja turvattaisiin, koska sille ei ole kauheasti merkitystä, voitaanko mä sen kiistelyn tai kumpi meistä oikeasti sen kanssa. Mutta sillä on merkitystä, että onko mun sydämessä rauha. Ja sitten mulla on käynyt tilanteita, missä mä oon käyttäytynyt tosi huonosti, mutta joskus on käynyt niin hienosti, että se ihminen on jopa niin kuin murtunut siinä tilanteessa ja sillä on ollut joku tosi isokin ongelma sen elämässä. Ja siitä on syntynyt ihan tämmöinen tilanne, missä mä olen tajunnut, että Jumala on tässä hetkessä. Ja
Ja niitä ne meidän kohtaamiset voi olla arjessa ihan jokainen, kun me lähdetään kotoa tai kotonakin, mutta sitten kun me lähdetään, niin se vaan voi olla niin. Ja siihen niin kuin Jumala me kutsuu, siitä mä puhun niin kuin siitä kutsuttu pyhään elämään. Eli ei vaan niin kuin seurakunnassa tai palvelustehtävässä tai jossain, vaan nimenomaan niin kuin arjen keskellä. Tai se, että jos me annetaan traktaattiäkkiä tai jotain, niin ei se ole niin iso juttu. Tai sitten jos mä paasaan heti sen evankelin ja kerron, että homoliitot on tommosta ja toi on semmoista ja tää on tämmöstä. Mulla on semmoinen yksi kaveri, mikä se ei ole uskovainen mies, mutta silläkin jotain tämmöisiä kokemuksia. Mutta tota, niin se sanoo aina kun, tai kerran oltiin yhdessä baarissa syömässä ja sitten oli huonoa ruokaa, niin sitten mentiin sen kassa ohi, niin sanoi, että kävin saman tien kaksi kertaa. Sitten myyjä katsoi, että mites toi tarkoittaa, että ensimmäisen ja viimeisen kerran, kun oli huono. Niin jos mekin ollaan kovin kärkkäitä me läheisille tämän evankeliumin kanssa, kun ne on aina valmiita, niin voi olla, että me nähdään ensimmäisen ja viimeisen kerran. Mutta jos me rakastetaan ja ollaan kärsivällisiä ja jos meillä on semmoinen Kristuksen mielenlaatu siinä tilanteessa, että ihminen haluaa, se mielellään tapaa meitä uudelleen tai tervehtii meitä tai voi syntyä semmoinen kontakti. Ihan se voi johtaa niin kuin siihen sen ihmisen niin kuin pelastukseen. Tai vaikkei se johtaisi suoraan mun tapaamisessa, niin seuraavan. Mm-hmm. Koska silloinhan me annetaan, me ollaan se käyntikortti. Ja nämä on aika helppoja puhua tälleen näin. Mutta sitten arjen keskellä ne ei ole niin helppoja. Mitä enemmän me liikutaan, mitä erilaisempia ihmisiä me tavataan, niin sitä vaikeammin siitä tulee. Ja välillä se on ihan vaikeaa itsensäkin kanssa. Sitten mulla on kakkoskohta. Tunnustaminen. Sitten mä laitan tähän, että yhtä kuin uskossa vaeltaminen. Mä ajattelen, että se uskon tunnustaminen on uskossa vaeltamista. Ja tämä roomalaiskirja 9-10. Sillä jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Eli mä sydämen uskosta, mä ajattelin just siinä embusken kohdalla tai kenen ihmisen kohdalla vaan, niin mehän helposti mietitään sitä, että onkohan se niin kuin oikeasti uskossa. Se sanoo noin tai käyttäytyy noin. Mutta Jumala yksin tietää meidän sydämet. Mun sydämen ja sun sydämen ja jokaisen ihmisen sydämen. Me ei niin helposti tiedetä, että missä vaiheessa me ollaan, ollaanko me niin kuin Jumalan kutsun alla vasta. Tai onko meillä semmoinen etsikkoaika, että me koetaan jopa Jumalasta jotakin jo ja aletaan niin kuin ymmärtää, mutta ei olla vielä niin kuin, tultu siihen tilanteeseen, että Jumala olisi saanut niin kuin murtaa meitä, että meistä olisi tullut Jumalan lapsia. Tai sitten mitä vaan, mutta Jumala niin kuin tuntee ja näkee meidän sydämet. Ja sitten kun me puhutaan siitä sydämen uskosta, niin sehän on jotain semmoista niin kuin, että mä tunnen jo Jumalaa. Mulla on niin kuin, mä rakastan Jeesusta. Et se on, ja voi olla, että mä en uskalla sitä edes muille sanoa. Ei kaikki ole niin kuin mä, että mä heti seuraavana aamuna, vaikka mä olisin tuntenut kun oli Jeesusta, mutta mä ymmärsin, että Jeesus, koska mummo oli opettanut mulle rukouksia Jeesus, siunaa meitä, mä en tiennyt muita uskontoja. Ja silloin kun Jumala ilmestyi mulle ja sanoi, että tämä kaikki on Jumalasta, niin jotenkin mä ajattelin, että tämä on Jeesus. Ja sitten mä seuraavana aamuna heti menin naapuriselliin sanoa, että mä tulin uskoa, että mä uskon Jeesukseen. Ja siellä oli vähän erilaiset, se pääsi siinä semmoista huumessa, että sanoi, että joo, hänkin on uskonut jo pidemmän aikaa. Ja mä sanoin, että mä varmaan uskon nyt eri lailla kuitenkin. Ja se, niin kuin se tilanne kuitenkin, että mun oli helppo niin kuin heti alkaa kertoa siitä. Se oli niin vapauttava se hetki, se oli niin iso juttu. Miten Jumala niin kuin muutti mun elämä. Sen jälkeen puoli vuotta mä lankeilin jatkuvasti ja itkin Jumala edes yksin sellissä. Ei kukaan muu nähnyt sitä. Kun ovet meni viideltä kiinni, niin mä sanoin Jumala, että mä enää ikinä mä en niin kuin koske huumeisiin.
mä kävin niin kuin sitä taistelua siinä ja mä aina lupasin ja taas mä lankesin heti. Mutta sitten puolen vuoden päästä tapahtui niin, että Jumala vapautti mut huumeista ja mä sain suntia uudesti ylhäältä, täytyy pyhällä hengellä. Se silloin niin kuin tapahtui niin kuin se murtumme mun kohdalla ja se ei kuulunut tähän aiheeseen, mä en mene siihen sen enempää. Mutta sitten kun tässä sanotaan, että ja suun tunnustuksella pelastutaan, niin mä ajattelen sitä suun tunnustuksella, se on niin kuin semmoinen, se on tärkeä juttu meidän hengellisessä elämässä. Että me astutaan niin kuin, meille tulee tilanteita, missä me niin kuin, no nyt mä luin justiin tänään jostain, muista mitä mä luin jostain kirjasta, semmoisen jutun, missä naapurukset oli elänyt pitkään, ne oli aina niin kuin rakastunut rakkautta ja ollut tosi hyviä sen naapurille. Ja jossain vaiheessa ne ei ikinä kertonut Jeesuksesta, vaan ne vaan rakasti ja teki hyvää. Ja jossain vaiheessa ne naapurit tuli kertomaan, että ei kun niissä oli toiselle naapurille sanonut, että joo, että he on alkanut käydä Jehovien todistusta, ne on Jehovien ne meidän naapurit kanssa. Eli ne niin kuin oli ajatellut, että nämä Jehovat paljon suorittaa ja tekee niin kuin tämmöistä hyvää niin kuin työtä ja rakastaa ja osoittaa sitä rakkautta niin kuin ulkopuolelle. Mm. Niin ne oli mennyt niin kuin, kun he ei ollut tunnustanut sitä, että ne ei ollut puhunut mitään Jeesuksesta, ne oli vaan niin kuin ollut hyviä ihmisiä. Mm. No se ei ole pelkästään se, vaan mä uskon se, että ja itse niin kuin koen sitä, että siinä kun mä tunnustan sitä uskoani, niin se vahvistaa mua, koska siinä niin kuin se siihen tulee oma aika jokaisella. Se ei ole niin, että heti pitää mennä seuraavaan aamuna niin kuin mä menin. Mutta jossain vaiheessa, niin no kuollut meri on hyvä esimerkki. Kuolleeseen mereen sinne virtaa, tai ennen etenkin virtasi Jordanista koko ajan puhdasta, raikasta vettä sieltä niin kuin pohjoisesta. Mutta kuolleeseen mereen siellä ei ollut mitään elämää, se kaikki kuoli siihen. Ja edelleen, mutta Jordanissa nyt ei nyt tule enää niin paljon vettä, kun kaikki viljelijät vie sen. Eikä se välttämättä ole niin puhdastakaan enää. Mutta miksi se kuollut meri on kuollut meri? Miksi se on niin suolainen, että kohta se niin kuin on pelkkä suolakasa? Olette sitä kuullut kukaan? Kuolleesta merestä ei lähde yhtään ojaa ulospäin. Siitä ei virtaa mitään pois. Siellä ei ole yhtään niin kuin ulosmenoa. Okei, niin siksi se suolahantio kuivuu. Ja sama, jos mä tuun vaan uskoon ja mä en sitä kerro kenelleenkään jaa sitä, niin se elämä, minkä Jumala niin kuin antaa meille, se on tarkoitettu niin kuin elettäväksi ja se osattavaksi rakkautena ja kaikella tavalla meidän lähimmäisiä kohtaan. Eli meistä on tullut niitä lähteitä niin kuin evankeliumissa, että Jumala tahtoo niin kuin tuoda tämän maailman keskelle rakkautensa esille meidän kautta. Jokainen, joka uskotaan Jeesukseen. Mä aloitan tänne 1 Pietari 3.15 tuohon. Taisi mitä siellä lukee. Niin. Vaan pyhittäkää Herra Kristus sydämissänne ja olkaa aina valmiit vastaamaan jokaiselle, joka teiltä kysyy sen toivon perustusta, joka teissä on. Kuitenkin sävyisyydellä ja pelolla. Eli kyllä Raamattu kehottaa meitä niin kuin tunnustamaan meidän uskoa. Ei tarvitse olla niin kuin käännyttämässä jotakin ja mielellään ei teekään sitä siis silleen huonolla tavalla, että alkaa niin kuin kulkemaan jonkun perässä. Työntämään traktaattia ja kyllä sä nyt uskot. Mutta jos joku kysyy, ja usein niin käy silloin, kun me ollaan lähellä, ja sitten tulee semmoinen tilanne, missä voi vaikka sanoa, että voinko mä rukoilla sun puolesta jotain. Eli ollaan niin kuin rohkea siinä tunnustamassa uskoa, ja just senkin takia, että se ei vaikka mene sinne Jehovan todistajien tykö, mitkä pitää tietyllä tavalla kiertää ovelta ovelle ja näin. Kun se voi luulla, että se ihminen, että ne on samoja, mitä kristit on. Jehovathan kutsuu itseänsä kristityksi, vaikka me ei tosiaankaan ole kristittyjä tietenkään. Koska en usko Kristukseen. Sitten mulla on kolmantena tämä luottaminen.
Tämä liittyy vähän ensimmäiseen tuohon mielen uudistukseenkin. Sananlaskut 3:5-6. Turvaa Herran kaikesta sydämestäsi, älkä nojaudu omaan ymmärrykseesi. Tunne hänet kaikilla teilläsi, niin hän sinun polkosi tasoittaa. Ja mä oon tässä niinku tarttunut tuohon omaan ymmärrykseen, missä tuossa alussakin niinku puhuttiin, että mikä se niinku se oma ymmärrys on. Ja mä itse asiassa otin täältä Wikipediasta, mitä sanotaan ymmärryksestä. Tää hyvin kuvaa siitä. Ymmärryksellä tarkoitetaan kykyä omaksua tieto jostakin asiasta niin syvällisesti ja perusteellisesti, että osaa palauttaa asian helposti mieleensä ja käyttää sitä koskevaa tietoa monipuolisesti hyväkseen. Puhuttaessa toisten ihmisten ajattelun tai toiminnan ymmärtämisestä tarkoittaa kykyä empatiaan. Taito nähdä asia toisen ihmisen näkökulmasta riippumatta siitä, mitä mieltä itse asiasta on. Eli se, että jo puhutaan omasta ymmärryksestä. Niin kuin omasta ymmärryksestä, niin sehän on rakentunut, niin kuin se on se mun oma mieli, mun lihallinen mieli. Ja tämä niin kuin se, mitä mä oon rakentanut, ei Jumalan sanalla, vaan siinä mä turvaan niin kuin omaan viisauteen tai omaan voimaan. Eikä sekä välttämättä ole huono, mutta mä en voi luottaa siihen kristittynäkään. Vaan siksi tässä sanottiin alussa, että turvaa Herraan kaikesta sydämestäsi, äläkä nojaudu omaan ymmärrykseesi. Et monta kertaa se meidän oma ymmärrys johtaa meitä semmoisessa uskon askeleessa tai siinä, missä meidän just pitäisi luottaa niin kuin Jumalaan, missä Jumalan yllonnollinen elämä niin kuin meissä haluaisi tukea tai rohkaista tai auttaa meitä. Esimerkiksi mun lähellä voi olla joku ihminen, mikä mä koen, että mun pitäisi kertoa sille evankeliumia. Ja sit se alkaa puhua jotain niin semmoista kauheutta, jota mä ajattelen, että ei, nyt mä ei tässä ole mitään järkeä, että sehän ampuu mut vaikka tähän. Eli mun oma ymmärrys alkaakin toimimaan, enkä mä luotakaan siihen, mitä Herra niin kuin puhuu mulle, Herra henki niin kuin johtaa mua. Eli siksi on niin kuin tärkeä se, että me luotetaan niin kuin Jumalaa ja turvataan niin kuin Jumalaa niin kuin kaikessa. Oli ne tilanteet tai olosuhteet mitä hyvänsä. Eikä se tarkoita semmoista yltiöpäistä hulluutta, kun järjenkäyttö on sallittua. Jumala on antanut meille, luonut meille järjen, mutta se on antanut meille järjen. Mutta silloin, jos mä tunnen, me kristinä tiedän, me koetaan niin kuin hengessä sitä varmuutta ja myös se, että et älä tee sitä, missä et ole niin kuin varma. Et vaikka me ollaan uskossa niin kuin epäröiviä tai näin, mutta sitten hengessä me saadaan se varmuus niissä tilanteissa. Niin kuin aina. Meidän ei tarvitse niin kuin pelosta käsin ei kuulukaan, vaan aina kaikki niin kuin Jumalan palveleminen ja tämmöinen vaikka uskon tunnustaminen tapahtuu kuitenkin niin kuin levosta ja rauhasta käsin. Ja se on se, minkä Jumala tekee. Mutta silloin kun meidän sydämen asenne on se, että me turvataan Herraan, niin sitten Jumala voi vahvistaa sen. Et jos me käännytään niin kuin omaan voimaan tai omaan tämmöiseen ymmärrykseen, niin sitten Jumalan on vaikea niin kuin siihen alkaa, koska Jumala on rakkaus. Että se ei tule niin kuin silleen väkisin mistään. Eli se meidän sydämen asenne, kun on riippuvainen Jumalasta, niin silloin Jumala voi kaikista meidän elämäntilanteista tulla niin kuin rohkaisemaan meitä tai antamaan meille toivon tai avun tai pysäyttää meitä. Joskus voi olla tosi viisasta, tuntuu viisasta, että toi on niin halpa toi auto ja se on niin hieno ja noin. Mä kerran ostin tämmöisen hienon ja halva. Se oli mun ensimmäinen auto, kun mä ostin. Ja mä ostin sen uskovalta mieheltä, mutta en sano kuka. Joku voisi sen tuntea. Ja oli niin, kaikki oli niin hienosti ja maksoin siitä koko tilin, sen aikaisen tilin. Ja sitten se ei ollut katsastettu, mutta kun se oli uskova veli ja sanoi, että kaikki on niin kuin, ei mitään, sen kun vaan käyt sen leimalla huomalla ja kai. Ja mä annoin ne rahat sille ja otin sen auton ja menin leimalle ja katsastusmies kun polkasi jarrua kerran kunnolla, niin se jarruputki räjähti sieltä takaa. Ja sitten mä sain maksaa aika ison remontin siitä, että mä sain sen kuntoon. Mutta tämä uskova veli ei, vaikka seuraavana päivänä, niin se ei perunut kauppaa enää. Ja silloin mun olisi pitänyt kuunnella Herran ääntä.
eikä mennä niin kuin tekemään tämmöistä tyhmää ratkaisua, vaan siksi, että mä kuuntelin ja halusin sen, ja se oli hieno, ja peli vakuutti, ja näin. Eihän se voinut tietää se pelikään sitä tilannetta, mutta se olisi voinut perua sen kaupan, kun siitä oli vain yksi päivä. Silloin oli enemmän varmasti varoja kuin mulla. Mulla ei silloin ollut, ne oli kaikki mun rahat, ja mä yritin käydä töissä tässä seurakunnassa kaikkea. Olin ollut itse asiassa vapaana vasta vankilassa muutaman vuoden, ihan en kauaakaan. Ja mulla kävi monia vanhan elämän ajatuksia mielessä, voin tunnustaa sen, että se oli vaikea tilanne mulle sen kaverin kanssa. Mutta siitäkin selvittiin ihan kunnialla, kiitos Jumalalla. Sitten neljänneksi mä oon laittanut rakkauden tekoja, jotka tuottavat ajallaan hyvää hedelmää. Et monta kertaa niin voi olla niin, että me ei ikinä nähdä sitä hedelmää, mitä se meidän niin kun alttius palvella tai kestää jossain tilanteessa tuottaa joku päivä. Se on hyvin, hyvin mahdollista. Jos joku on kuullut Hudson Taylorista tästä, mikä vei evankeliumin maner Kiinaan. Sulla on 1800 vai 1700, 1800-luvun. Tällainen lähetyssaarnaaja. Niin kun mä oon lukenut sen kirjan ja yhden kerran oikein kunnolla ja välillä aina käynyt sitä niin kuin läpi, niin se, hän ja hänen kaksi vaimoa menetti siinä aikana, mitä se teki, ja hän oli aina niin kuin kaiken puutteessa, niin kuin tämmöisen, tai ei oikeastaan ollut, mutta siis rahaa piti saada, ei itselle, vaan niille, ketkä oli hänellä töissä ja auttoi siellä. Ja monia juttuja, mutta hän vaan jatkoi ja teki sitä, ja mä uskon, että hän on yksi merkittävin henkilö siitä, että nämä Kiinassa on monia satoja tuhansia kristittyjä sen evankeliumista viemistä sinne Kiinan mantereelle ja pysymistä siellä. Ja hän muuttui melkein kiinalaiseksi, koska se vaati sitä, kun ei pitänyt ensin minä niin kuin häntä, ja sitten hän vaan niin kuin otti kaiken vastaan. Ja sitten se oli vielä semmoinen sivujuone siinä, että hänellä oli yksi esirukoilija ja yksi, mikä aina tuki häntä. Ja se oli Yri Myller, jos joku on lukenut Yri Myllerista, mikä perusti näitä orpokoteja. Ja kaiken hän sai niin kuin tuen rukoilemalla sinne orpokotiin. Ja tämä Yri Myller oli ainoa, joka koko ajan tuki taloudellisesti tätä Hudson Tayloria. Se on aika huvittava juttu, että mies, joka itse niin kuin rukoilee, että orpokoti pysyisi pystyssä ja saisi varat sinne, niin se on se, joka tukee ainoana koko ajan, joka kuukausi tätä Kiinan lähettiä. Et Jumalalla on niin kuin ihmeelliset nämä jutut, mutta mä en tiedä, kuinka paljon Hudson Taylor näki sitä omaa työnsä niin kuin tulosta, mutta hän vaan oli siellä. Monta kertaa me kristittyinä vaan ollaan jossakin. Ei välttämättä kuolleet herää eikä sairaat parannut tai tapahdu tämmöisiä näkyviä ihmeitä, mutta me ollaan siellä. Jumala lähettää meidät vaikka Intiaan tai Kiinaan tai Lohja keskustaan. Me vaan ollaan siellä. Ja Jumala niin kuin vaikuttaa. Silloin kun mä olin vankiloitettiin vielä, mä olin Huittisten vankilassa ja oli yksi semmoinen 3 kuukauden jakso, että kun mä menin sinne joka torstai, niin mä en enää muutaman kerran jälkeen kehdannut pyytää ketään mun kaveriksi musiikkia sinne, koska sinne ei tullut ketään. Mutta mä olin päättänyt, että mä menin sinne joka torstai. Ne vartijat sanoivat, että no eihän sinne ketään tule, että miksi sä siellä istut. Sitten mä en sanonut mitään, mä sanoin, että meillä on tää vuoro täällä. Mä ajattelin, että mä en anna sitä vuoroa pois, koska voi olla, että sitä ei koskaan saada takaisin. Ja sitten mä menin sinne ja mä aina olin sen tunnin siellä ja rukoilin ja istuin siellä ja rukoilin ja luin Raamattua. Ja saarnasin, joka kerta mä valmistin saarnan vielä sitä tilaisuutta varten. Sitten yksi kerta sinne tuli 3 kaveria ja 2 niistä tuli uskoon. Sitten seuraavalla kerralla siitä tuli ne 2 kaveria ja sen toisen kaverin mukana tuli sen sellikaveri. Se oli vietnamilainen. Ja se tuli uskoon. Eli aina ei tapahdu niin kuin mitään. Sitten joskus voi tapahtua siksi, että sä oot vaan ollut siellä. Turussa torilla oli ennen semmoinen, mä en muista sen veljen nimeä, mutta se oli niitä aikoja, kun mä olin, se oli silloin 90-luvun lopulla.
niin se oli aina siellä torin laidalla. Se on Risto, nyt mä muistan sen nimen. Se oli aina siellä, joka ikinen päivä se oli jakamassa traktaattia siellä. Ja sitten mä olin usein, sit kun mä pääsin vankilasta, niin mä olin siellä Viiklundin kahvilassa. Mulla oli semmoinen, mä istuin siellä ja rukoilin. Mulla oli katiska evankeliointi. Tekin voitte ottaa tämän, tämä on hyvä tapa. Mä menin istumaan sinne kahvilaan, sitten mä join siellä kahvia ja istuskelin ja ootin, kun joku istui mun pöytään. Sitten kun se istui mun pöytään, niin sitten mä aloin juttelemaan sen kanssa. Ja heti jos se viittasi jotenkin, että mä voin niin kuin luonnollisesti kertoa sille mun uskontulosta, niin sitten mä kerroin sille. Siis silleen, että se kerrankin yksi semmoinen rikas nainen istui siihen, tai näytti ainakin hyvin rikkaalta ja tämmöisellä. Hän istui siihen mun pöytään ja katsoi alas, kun se oli pelastusarmeijan pata. Ja sitten se sanoi, että noikin varmaan, niin ne varmaan itse vie parhaat päältä niistä. Ja aina ne julistaa sitä maailmanloppua. Sitten mä sanoin sille, että se maailmanloppu tuli mulle siihen. Sitten mä sanoin, että niin jo, että tiedätkö sä, milloin mun maailmanloppu voi tulla? Sitten se, no en tiedä. Mä sanoin, että silloin, kun jos mä kävelen suojateiltä väärään aikaan. Sitten se meni ihan hiljaiseksi ja sitten meillä oli hyvä keskustelu siitä. Yeah. Se ymmärsi, että maailmanloppu voi tulla, että se ei tulekka silloin, kun ydinsota tulee, vaan se tulee silloin, kun multa loppuu aika. Elikkä, mutta se Risto oli aina siellä. Aina jako niitä traktaatteja. Mä välillä, kun mä näin sieltä, että monet ihmiset, kun ne ruokatunnilla meni samaa reittiä, ne kiersi sen torin toista reunaa, kun ne ei halunnut sitä traktaattia aina. Et se ei välttämättä ollut paras tapa, mutta se oli niinku uskollinen siinä. Et ei me tiedetä, että meidän tehtävä on tavallaan niinku seistä ja olla siinä sillä paikalla, mihin Jumala meitä asettaa. Ja tapahtui niitä ihmeitä tai ei, kun me ei tiedetä sitä. Siinähän se juttu just niinku onkin. Mutta tässä on Galattalaiskirje 7 tai 6 jakeista 7 ja 10. Älkää eksykö, Jumala ei salli itseänsä pilkata, sillä mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää. Joka lihassa kylvää, se lihasta turmeluksen niittää, mutta joka henkeen kylvää, se hengestä iankaikkisen elämän niittää. Ja kun hyvää teemme, älkää me lannistuko, sillä me saamme ajan tullen niittää, jos emme väsy. Sen tähden, kun meillä on vielä aikaa, on tehkäämme hyvää kaikille. Sitten se on varsinkin uskon veljille ja varmaan se sävellekin. Mutta se hyvän tekeminen ja lähimmäisen rakastaminen, niin se on kaikki parasta niin kuin tänä aikana erityisesti. Ja se on haastavaakin, koska ihmiset on tosi kiireisiä. Ja aina on kännykkä kädessä tai joku. Mutta jos me rukoilemme niin kuin lähdetään päivään ja niihin eri tilanteisiin, niin Jumala järjestää niitä tilanteita. Ajattelen, jos vaikka joka päivä tulisi joku keskustelu, siis en tarkoita, että sä menet etsiä sitä keskustelua, vaan Jumala lähettäisikin jonkun ihmisen sun lähelle, että sä huomaat siinä, että tää on niinku, se ihminen alkaa sun kanssa keskustelemaan jostain, tai että sä huomaat, että tää on niinku semmoinen, että tämähän nyt tuli tähän. Ja mä uskon, että tietenkin me rukoilen kuljetaan, niin Jumala kyllä lähettää. Niin Viiklundillekin, niin mä joka ikinen päivä, mä kävin siellä, kun mä en saanut töitä heti, kun mä pääsin vankilasta. Niin mä kävin siellä niin kauan ja mä join kyllä monta kuppia kahvia välillä. Sieltä sai santsikuppia välillä. Mä join vaan kuumaa vettä, kun ei mulla ollut vatsa ei kestänyt eikä ollut rahaa oikein. Mutta mä ainakin yhdelle ihmiselle sain kertoa evankeliumia joka päivä. Ja välillä useimmillekin. Mutta mulle riitti, jos mä sain yhdelle kertoa. Ja en koskaan mennyt niin kuin silleen, että sen olisi niin kuin, että mä olisin tunkenut mitään. Vaan mä rukoilin ja odotin. Okei, kello menee eteenpäin kovaa vauhtia. Mutta se hyvän tekeminen ja sit ei niinku lannisteta siinä. Ei niinku luoteta omiin tunteisiin, vaan niinku se pointti on siinä, että me rukoille niinku lähdetään siihen päivään. Ja sitten, että meistä ei itse löydy semmoista rohkeutta. Mutta sitten kun Jumalan henki antaa meille sitä, niin sitten se on luonnollista. Siitä ei tule semmoista punnertamista tai semmoista jännityksellistä, vaan sitten siitä tulee, se on yliluonnollista, mutta Jumalan henki tekee meissä siitä niinku ikään kuin luonnollista ja helppoa. Ja sitten jos sä haluat tulla uskoon, niin sitten vaan rukoilee, että kiitos Jeesus, että pelastat tämän ihmisen, annat ymmärtämään tekstejä. Se on sen ihmeellisempää.
silloin kun mä olin vankilassa, niin mä aina pelotti, jos joku halusi tulla uskoon. Mä ajattelin, kun mä en ollut mikään rukoilija, niin mä ajattelin, että mä rukoilen väärin, että mä pilaan tämän jutun. Mutta ei me voida sitä pilata, kyllä Jumala hoitaa sen. Ja sitten annetaan sen ihmisen niin kuin sit kasvaa siinä ja olla siinä. Että ei, että joo, mennään tonne ja mä tiedän tuolla sen yhden. Ja, vaan otetaan itse, niin kuin, ihmiset tarvii niin kuin yhteyttä toiseen ihmiseen, ei järjestöön tai seurakuntaan niin kuin heti. Että kun se yhteys on niin kuin sun kanssa, kenen tykö Jumala lähetti sen. Ihan tavallista uskovan elämää voi elää ja sitten kysyä, että haluatko tulla mukaan. Mm. Eli ettei säikytetä semmoisella tulvalla heti, että kun tulee ensimmäinen uskosta osaton tai meille tuntematon seurakunta, niin kaikki on halleluja, kiitos Herralle. Ja kerran oli tuolla yhdessä seurakunnassa, missä me oltiin vasta muutettu sille paikkakunnalle. Oli rukouskokous. Mä tulin sinne yhden naisen kanssa sinne, se sattui samaan aikaan ovelle. Sitten me mentiin sinne ja mä en tuntenut ketään siellä. Tämä nainen tuli etsimään sinne oikeasti niin kuin Herraa. Mm. Myöhemmin sitten selvisi. Mutta kun kaikki näki, että mä olin uskossa, kun mä rukoilin. Mä luulin, että tämä on joku seurakunnan jäsen, kuka tuli mun kanssa. Ja seurakuntalaiset luuli, että tämä nainen on mun joku ystävä. Mm. Sitten se oli jonkun aikaa oli siinä ja sitten lähti pois. Sitten mä kysyin, että kuka se oli. Sitten ne sanoivat, että eikö se ollutkaan sun kaveri. Ei ollut. Mutta siis tavallaan se voi käydä näinkin. Ihmiset myöhemmin selvisi, kuka se oli. Ja se meni kyllä eteenpäin se asia. Mutta mä ajattelin, että ei tämä ole todellista. Että ihminen tulee seurakuntaan hakemaan apua ja kukaan ei niin kuin edes kysy, että hei, kuka sä oot. Mm. Mutta sitten joskus voi olla liian innokasta, että ihmisiä voi pelottaa tulla, jos niin kuin tuntuu, että heti pitää kertoa koko elämä siinä hetkessä. Mm. Jumala tahtoo, että kaikki pelastuisivat. Timoteus 2:1-4. Minä kehoitan siis ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta, kuningasten ja kaikkien esivallan puolesta, että saisimme viettää rauhallista ja hiljaista elämää kaikessa jumalisuudessa ja kunniallisuudessa. Sillä se on hyvää ja otollista Jumalalle, meidän vapahtajallamme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. No, tässäkin me ollaan rukoillut tänäänkin esivallan puolesta ja maan puolesta ja monien asioiden. Se, että me niin kuin siunataan niin kuin kaikkia esivaltoja, niin kaikkia ihmisiä. Ja että me aina, että henkilöön katsomatta, vaikka tämä Tuomas Embuske, niin se oli niin kuin tosi tämmöinen ateisti. Ja se kyllä haastoi Päivi Räsästäkin, oli semmoinen Embuske ja Linnanahde, semmoinen TV-ohjelma, missä se niin kuin uskovia. Se ei pilkannut suoraan uskovia, mutta se kyseenalaisti tosi niin kuin tiukasti kaikkea. Ja nyt kun se tuli uskoon, niin kaikki niin kuin epäilee heti, että onkohan se ja niin kuin näin. No, mutta ainakin se on lähempänä joka tapauksessa. Mutta jos kaikki epäilee niin paljon, että kun sekin on nuori uskossaan, vaikka se on niin kuin tämmöinen mediapersona enää, mutta se on ihminen. Jos se kaikki niin kuin vaan meinaa, että mitä sä niin kuin nyt höpiset siinä, niin mitä jos se meneekin pois? Tai jos joku, no vanveella nyt ei yleensä ollut sitä ongelmaa, etteikö ihmistä, mistä katujasta hyvänsä oteta vastaan. Mutta vaikka mä otan vastaan, niin, että kaikki ihmiset, oli se sitten tehnyt mitä ikinä hyvänsä, niin Jumala tahtoi, että kaikki pelastuisi. Että meilläkin olisi semmoinen oikeanlainen asenne, niin kuin, että me ei katsota henkilöä. Ja vanveilla yleensä on kyllä selkeästi, että ei ole henkilöä katsottukaan ainakaan PK-illoissa. Mutta, ja ei muutenkaan. Mutta silti me tarvitaan omaa sydämen asennetta. Se ei ole niin helppoa. Kuitenkaan sitten, jos tulee tietyistä rikoksista tuomittu tai tietynlainen ihminen tai se on tehnyt jotain ihan kauheita. Mä oon vankilassa niin kuin tavannut raiskareita ja oon tavannut vaikka minkälaisia ihmisiä. Sieltä on halunnut niin kuin tulla juttelemaan, on tietää, että mä oon vankilaevankelista ja oon niin kuin, puhun vaan niin kuin Jeesuksesta. Ja ne on silti halunnut tulla. Ja se on tosi, ne on tosi vaikeita tilanteita, mutta silloin pitää muistaa, että me ollaan Jumalan palvelijoita. Me ei niin kuin olla siinä niin kuin,
arvioimassa sen ihmisen tekoja, vaan meillä on hyvä sanoma. Jeesus Kristus on kuollut koko maailman syntien tähden. Ja meillä on hänessä niin kuin toivo. Me saadaan uskoa synnit anteeksi niin kuin hänen täytäntyönsä tähden. Ja meillä on iankaikkisen elämän toivo siinä ylösnousemuksessa, niin kuin hän on ylösnoussut. Eli siis, että se vaatii niin kuin meidän sitä rukousta, sitä meidän hereillä olemista. Että me ollaan niin kuin hengessä elävät. Jos ei meillä ole sitä pyhän henkeä, niin se ei niin kuin, vaikka me oltaisiin kuin hyviä ja kilttejä ihmisiä, niin se ei vaan ihminen itsessään, niin sillä ei ole mitään rakkautta, sitä rakkautta, mitä Jumala on. Meillä ei ole sitä kykyä, vaikka meillä on vaikka omia lapsia tai lapsenlapsia kohtaan sitä inhimillistä rakkautta ja koetaan näin, mutta sitten se Jumalan rakkaus on vielä paljon niin kuin suurempi juttu ja sitä meillä ei ole. Että se jossain vaiheessa alkaa aina. Mutta siihen meidät on niin kuin kutsuttu ennen kaikkea, koska se, että mitä niin kuin alempana me ollaan, niin kuin Jeesus, on se laulukin, että niin alhaalla ei kukaan kulje, että Jeesus siellä olisi. Niin se on niin kuin se meidän niin kuin juttu ja se on yhteiskunnankin mittapuussa niin kuin se hyvinvoinnin merkki, että mitä alemmalla ihmiset, niin kuin, että kaikki ihmiset ottaa huomioon. Mutta se vähenee koko ajan ja se tulee koko ajan niin kuin, tavallaan tämä maailma tekee niin sokeravaksi ja kaikki, että on helppo niin kuin mennä siihen maailman hengen niin kuin siihen tai se, ettei sano mitään. Päivi Räsänen on mun mielestä aika rohkea ihminen. Et monet kristitysten saadaan malli siitä, että me ei pelkästään niin kuin olla seurakunnassa sitä mieltä, vaan että me ollaan myös tietysti tällaisen valmiit seisomaan jonkun asian puolesta niin kuin julkisesti. Ei meidän tarvitse alkaa huutamaan tai kinaamaan, eikä pidäkään alkaa kinaamaan, mutta me voidaan sanoa, että mä oon eri mieltä. Että mä näen, että tässä on joku muunkin ratkaisu ihan varmasti. Okei, nyt ollaan melkein lopussa, viimeinen kohta. Saamme olla lujat ja varmat Kristuksessa, koska Jumala on voidellut meidät pyhällä hengellä. Sitäkin tuossa alussa rukoiltiin ja Lauri rukoili, että Jumala täyttäisi meidät pyhällä hengellä. Ja se on niin kuin se semmoinen avain meidän elämässä koko ajan, että me saataisiin olla täynnä pyhää henkeä. Se ei ole mun mielestä semmoista, että on kylmät väreet ja tapahtuu jotain ja näkee näkyjä. Näin. Se voi olla niitäkin. Mutta se on sitä vahvuutta hengessä, niin kuin semmoinen sisäinen selvä näky niin kuin Kristuksesta, Jumalan seurakunnasta ja siitä, että mä oon niin kuin Jumalan oma. Se on niin kuin vahvuutta, mutta se on heikkoutta ja se on nöyryyttä. Se on niin kuin oman voiman heikkoutta ja semmoista nöyryyttä, mikä tekee, kun tietää seisomansa jonkun paljon suuremman vieressä. Mun vaimo oli kerran jossain tämän työnsä takia, niin jossain silloin toi Tarja Halonen oli presidenttinä. Ja muistan, kun se kertoi, että ne kätteli sitten presidenttiä siellä siinä. Sillä se oli joku tämmöinen eläinlääkäri juttu joku kauan sitten. Niin se sanoi, että se oli jännä kokemus niin kuin siksi, koska se presidentti on kuitenkin tähän maan päällä niin kuin Suomessa semmoinen iso auktoriteetti, niin kuin kunnioitu. Niin se ilmapiiri niin kuin siinä, että kun sitä pressan edessä, niin kokee vähän niin kuin itsensä pienemmäksi. Niin kuin, tälleen niin kuin maallisestikin, vaikka se mikä Jumala tai kuningas on millään tavalla, mutta siis se, missä me eletään näitä auktoriteetteja, sama kuin me kunnioitetaan poliisia tai näin, me niin kuin tiedetään, että se on viranomainen, että silloin on tietty auktoriteettiasema meitä kohtaan. Ja samalla tavalla niin kuin Jumala läsnäolo ja Pyhä Hengen läsnäolo, niin se tuo meille jonkun semmoisen, ja Jumalan niin kuin suuruus ja kunnioitus tuo meille sen mahdollisuuden, että Jumalan henki voi asettua olemaan meissä. Koska sehän ei ole ensin meitä varten, vaan niitä varten, ketkä on meidän lähellä. Että se on me niin kuin, tavallaan niin kuin se kuollutmerki, jos siinä olisi, se virtaisi sitä, niin se ei niin kuin kuolisi. Ja kun Jumala täyttää meitä hengellään ja antaa meille sitä rakkautta ja hyvää, niin se on siksi, että me annetaan sitä koko ajan. Se ei niin kuin lopu. Ja mitä enemmän sä jaat siitä ja annat siitä, niin sitä suuremmaksi se virta ikään kuin käy
tämä on niinku tämmöinen, tämä ei perustu suoraan, niinku, mutta mä ajattelen sitä näin niinku loogisesti. Koska ei aina me ei koeta mitään, kun Jumala on todella voimasti läsnä ja tapahtuu monia asioita. Mutta se on niinku se, siinä me kasvetaan ja tullaan rohkeammiksi ja opitaan luottaa Jumalaa, koska me tehdään ja ollaan niissä asioissa mukana. Tämä on toinen korintolaiskirje 1 ja 20 ja 22. Sillä niin monta kuin Jumalan lupausta on, kaikki ne ovat hänessä on. Sen tähden tulee hänen kauttaan myös niiden aamen, Jumalalle kunniaksi meidän kauttamme. Mutta se, joka lujittaa meidät yhdessä teidän kanssanne Kristukseen, ja joka on voidellut meidät, on Jumala, joka myös on painanut meihin sinettinsä ja antanut hengen vakuudeksi meidän sydämiimme. Eli se hengen todistus, me ollaan saatu Jumalan henki, se henki todistaa meidän henkemme kanssa, että me ollaan Jumalan lapsia, me ollaan hänen omiaan. Ja se on se todistus, se on se poikkeus niin kuin kaikesta niin kuin muusta, mikä meissä on, meidän pyhä henki. Jumala on antanut pyhän hengen sinetin meidän sydämeen. Ja se on se niin kuin Jumalan tunto. Ja mä aina sanon, että on hyvä, että jos ihmisellä on synnin tunto, ja on hyvä, jos on Jumalan tunto. Ne on kummatkin hyviä asioita, koska synnin tunto johtaa meidät parannukseen. Ja Jumalan tunto on se, että me levätään niin kuin Jumalassa. Ja me niin kuin, silloin me ei olla tehty syntiä siinä hetkessä, vaan me levätään siinä niin kuin Kristuksessa ja eletään. Jos me tehdään syntiä, niin sitten meille tulee synnin tunto, jos meillä on ensin Jumalan tunto. Jos meillä ei ole sitä Jumalan tunto, niin meille tule mitään synnin tuntoa. Mä oon joskus langennut syntiin silloin uskon alkuaikoina. Tämmöiseen, se oli niin kuin ensimmäinen tämmöinen niin kuin tietoisti, mikä mun tapahtui. Ja musta tuntui, että mä kuolen, kun mä tajusin sen. Koska mun rauha meni ja mulla tuli niin valtava niin kuin pelko. Tai ekan kerran mulla tuli oikeastaan synnin tunto silloin, kun mä sain syntyä uudesti ylhäällä ennen sitä prosessia. Mutta silloin, kun tämä tapahtui, kun mä lankesin ja kompastuin, niin se oli niin kauhea juttu. Ja sen jälkeen, siinä on semmoinen liittyy semmoinen opetus sitten, joskus voisin jakaa. Mutta se, sitten mä niinku tajusin, että mitä se on, kun Jumala ei ole mun kanssa. Siis se kokemus Jumala tietenkin oli mun kanssa, mutta miten mä itse tunsin, kun mä tajusin, että mä olin tehnyt syntiä. Ja se päättyi niin, että kun mä menin sinne selliin ja menin polville, Jumala sanoi Jeesus, niin saman tien Jumalan henki laskeutui mun ylle. Ja mä sain myös kokea anteeksiantamuksen. Pelkästään siinä, että Jumalan läsnäolo tuli. Mutta Jumala näytti mulle sen, mitä se synti on ja mitä se ero Jumalasta on. Siis ei niin kuin Jeesukselle tapahtu se vielä, niin kuin, mutta siis tälleen, kun ihminen lankee, usein me ei huomata sitä, kun kaikki on hyvin, niin kaikki on vaan hyvin. Mutta sitten kun jotain puuttuu, niin se me niin kuin huomataan. Ja niin, mutta se, että Jumala on voidellut meitä ja meillä on pyhä hengen sinetti ja nyt kun me mennään sinne, meidän elämässä kuljetaan ja missä me mennään, niin sä voit olla varma aina, että Jumala on sun kanssa kaikissa tilanteissa. Ei meillä tarvitse olla täydellisiä puheita tai täydellisiä. Kysymys on siitä, että mä sydämestäni haluan palvella Jumalaa ja sitä lähimmäistä. Ei me kaikki olla maailmanmestareita monessakaan asiassa. Tai ei me kaikki olla niin taitavia tai päteviä tai vahvoja tai jotain. Mutta siinä tulee just se, että jos me halutaan, se Jumala on asettanut meihin sen henkensä, jos me halutaan niin kuin olla, niin Jumala antaa meille voimaa ja ymmärryksen viisauden niihin tilanteisiin. Mutta jos me ei niin kuin mennä siihen tilanteeseen, niin ei me voida. Mä sanon vielä yhden loppuun. Tämmöisen tuli mieleen. Mä olin innokas evankelista silloin. Usko alkuaikoina asui Espoossa vielä ja olin PK:lla siellä perjantaikodilla. Sitten vapaaehtoisena aika pitkäänkin. Välillä sitten tein jotain töitä, että saatiin ruokaa, auki opiskelivia. Sitten mä olin kerran tuossa siinä Espoon keskuksen asemalla. Sitten semmoinen vanha kiinalaismummo käveli sieltä, se oli kauppakassit. Ihan täydet siis tämmöiset kassit. Sitten mä ajattelin, että mä koin, että mä haluan auttaa sitä.
se varmaan, se oli varmaan köydyssä sen takia, se oli niin vanha. Mutta sitten mulla tuli ekana mieleen, että minä vanha varas, että hän luulee, että mä, kun mä ajattelin, että muutkin näkee, että mä oon entinen kriminaali, niin hän luulee, että mä varastan tietenkin ne kassit heti. No ei, sitten mä menin siihen ja sanoin, että voiko mä niin auttaa ja kantaa. Mummo antoi ne kassit ja sitten se antoi, niin mä tajusin, että ei ne painanut mitään, kun oli täynnä jotain salaatinlehtiä tai siis tällaista. Ne oli ihan niin kuin, olisi yhden sortin voinut kantaa. No mä otin ne kuitenkin ja mä ajattelin vaan, että mä niin kuin ne raput ylös kannan. Sitten se mummeli käveli siitä. Mä yritin sanoa, mikä ei se osannut suomea tai ainakaan myöntänyt osannossa. Ja se vaan jatko kävelee ja mä kävelin sen perässä ja sitten sinne Kirstinmäkeen semmoisen 1.5 kilometriä kävelin kannalle sinne ovelle ja sitten siinä sen kerrostalon alo-ovella se sitten antoi kädet näin, että sitten mä sanoin vaan, että Jeesus rakastaa sinua ja lähimmilkkaan matka, mutta ei se mitään, se oli hyvä matka. Kyllä monta kertaa niin kuin mietin siinä, mitä tämä herra tarkoittaa, että mihin asti tässä nyt kävellään. se ei haittaa, vaikka on vähän innokaskin näissä asioissa. Se on hyvä opetus. Saa olla niinku rohkea siinä niinku auttamaan. Ja jos vähän käy tulee hölmästi, niin ei se mitään haittaa. Ei se haittaa mitään. Rukoillaan tästä luotuksia. Joo, kiitos Jeesus. Kiitos Herra Jeesus tästä iltahetkestä, mitä ollaan saatu olla täällä, ja kiitos Pyhänkin, että olet ollut läsnä ja kosketellut meidän sydämiä. Rukoilen sitä, että niin kuin tuossa alussa jo pyysin, että tulevina päivinä, kun me saataisiin olla voimaantuneita ja muistaa, että sä olet niin kuin meidän kanssa kaikissa elämän olosuhteissa tilanteissa todella nimeltä meidät kutsunut ja asettanut ja auta meidät sillä omalla paikallani seisomaan ja odottaa, kun sä lähetät niitä ihmisiä meidän lähelle ja anna meille se alttius kertoa sinusta ja teoja sanoja. Kiitos Jeesus siitä, että meitä siunat ja vahvistat. Me tunnustetaan se, että me tarvitaan lisää uskoa ja rohkeutta niin kuin tunnustaakseen sun Herrautta sanoille ja teolle. Niin kuin kaikessa arjessa ja myös meidät kuljetat. Herra, mä rukoilen, että uudista meitä hengelläsi. Ja me voidaan olla niin kuin se rakkauden tuoksu tämän kaupungin keskellä ja missä meitä ikinä kuljetat. Ja meidän lähimmäisten, meidän sukulaisten, meidän rakkaiden keskellä. Herra, niin me uskalletaan kertoa sinusta, miten sä oot meidät sovittanut ja pelastanut ja miten sä haluat jokaisen ihmisen pelastaa. Kiitos, että johdatat niin kuin tulevan viikonkin aikana meidän lähelle niitä ihmisiä, jotka sä oot niin kuin valmistanut. Että ne on jo ihan valmiit kuulemaan. Ja monet voi etsiä sua, mutta ei tiedä mistä niin kuin löytää, niin auta meitä olemaan hereillä näitä läheltä. Kiitos, että siunat seurakuntaa ja vahvistat seurakuntaa. Anna Herra kaiken sen, mitä tää tarvitaan niin, että täältäkin niin kuin sun tuntemisen tuoksaa levitettäisiin Lohjalla. Ja emme ikinä tiedä, vaikka joskus jonkun lähetetään seurakunnan kautta jollekin lähetystyön ulkomaillekin. Ja vaan kiittää Herra siitä, että kun sä oot tämän oman ajatuksen mukaan tähän laittanut, niin että kukaan eikä mikään voi kaataa. Kiitos Pyhä Henki, että tuot meitä vahvistaa tässäkin asiassa ja rohkaisee uskossa eteenpäin. Se jää siunaa meitä tässä Jeesuksen nimessä. Amen. Amen.